Ville, miten meni nyt tää reissun lähtö? Tosiaan, kun maito on jo kaatunut, niin tuossa ne kepit edes on. Tuossa 5 tunnin ajon jälkeen, 20 kilsaa ennen kuin tultiin perille, niin kysyin Villeltä, että otithan sä muuten ne telttakepit mukaan. Ja sit sattumoisin Ville olikin silleen, että Ja sen jälkeen tässä ollaan. Saa nähdä, että millainen majoitus saadaan. Vaelluksemme Salamajärven kansallispuistossa ei siis alkanut ihan ongelmitta, mutta emme jääneet murehtimaan asiaa sen pidemmäksi aikaa. Meillä oli onneksi mukana 2 telttaa ja matkan varrella tulisi olemaan myös useita laavuja ja tupia. Tarvittaessa naruilla ja muutamalla solmulla Villekin teltta varmaan saisi pystytetty ilman kaaria, joten yöpaikka kyllä järjestyisi kaikille. Suunnitelmanamme oli seuraavan muutaman päivän aikana vaeltaa 58 kilometrin pituinen Hirvaan kierros, joka kuljettaisi meidät avarian suoalueiden ja kivikkoisten pirunpeltojen läpi. Tällä kertaa Villen ja minun seurakseni reissuun lähtivät myös Roope ja Sakke. Myöhäisen lähdön myötä ensimmäiselle vaelluspäivälle osui noin 10 kilometrin iltakävely auringonlaskun jälkeen. Totta kai optimaalisinta olisi aina kulkea valoisaan aikaan, mutta toisaalta hämärä tuo ympäröivään luontoon aina myös omanlaisen viehätyksensä. Onneksi rupikonnat ja kiiltomadot pitivät meille seuraa metsän pimeydessä. Suunnistaessamme pellon reunaa pitkin kohti Nielujärven laavua, kaukana edessämme näkyi yhtäkkiä iso välähdys. Salamajärvi näytti olevan siis nimensä veroinen. Valoilmiö oli joka tapauksessa varsin omituinen, sillä ukkosesta ei ollut tietoakaan. Nielujärvelle päästöimme Ville ahtautui Saken ja Roopen kanssa heidän 2 hengen telttaansa, jossa olisi varmasti tulevana yönä lämminhenkinen tunnelma. Onneksi yöpymispaikkamme laavu oli tyhjillään, joten päätin itse asettua sinne nukkumaan. Saa nähdä, miten tää hytti sattuu pitämään. Hytti sattuu loituilla. Mä oon yrittänyt nyt laittaa kyllä joka paikan piiloon hanskat käteen. Yritän pysyttää makuupussissa ja selvittää ilmaisen suurempia puremia. Kesäyö laavussa ilman isompaa hyttysverkkoa oli kyllä oma kokemuksensa, sillä hyttyset pyrkivät pistelemään makuupussin läpi ja löysi kyllä kaikki mahdolliset väylät sujahtaa vaatetuksen ohitse. Telttapaikka sijaitsi myös sopivasti kosteikossa, joten yöseuraa oli ihan riittävästi. Näilläkin koettelemuksille pystyisi varmasti kuitenkin nauramaan sitten tulevaisuudessa. No joo, meillä on yksi tommonen Ville Riikona vielä tuolla. Reissun aikana oli mukava huomata, kuinka selviydymme eteen tulleista haasteista kuitenkin hyvällä fiiliksellä. Vanhojen joukkuekavereiden kesken yhteispeli onnistui siis myös vähän erilaisessa ympäristössä. Yhtä lailla niin pelikentillä kuin vaelluksellakin pitää pystyä suuntaamaan katseensa eteenpäin, eikä jäädä liiaksi vatvomaan pieniä erheitä tai huonoa tuuria. Ne äiti ja tytär vai? No näköjään. Vitus. Semmonen Lapissa juomaveden hankkiminen onnistuu yleensä todella helposti, sillä puhdasvetisiä tunturipuroja tulee vastaan varsin tiheään. Eteläisemmässä Suomessa on kuitenkin usein kannettava mukana erillistä vedenpuhdistinta tai puhdistustabletteja. Hirvaan kierroksen varrella oli onneksi varsin monta kaivoa, joista sai juomavedet helposti täydennettyä. Kaivovesi saattaa kuitenkin olla joskus vähän saastunutta ja ihan pelkästään sen varaa ei kannata jättäytyä. Tämän päivän tavoitteenamme oli kävellä noin 20 kilometrin päässä olevalle Valvatin kämpälle. Välimatka voi aina aluksi tuntua ajatuksen tasolla vähän pitkältä, mutta vaelluksella niin kuin muutenkin elämässä on hyvä tapa jakaa isommat urakat pienempiin osiin. Niinpä kulkiessa on hyvä miettiä koko päivämatkan sijaan esimerkiksi, että tästä on nyt 10 kilometriä lounastauolla.
Tai että muutaman kilometrin päästä on hyvä paikka pitää juomatauko ja siitä parin kilometrin päässä on mukava uimapaikka. Ja sen jälkeen ei sitten olekaan enää paljon jäljellä. Täten se iso urakka ei lopulta tunnukaan enää niin ylitse pääsemättömältä, kun pikkuhiljaa saa saavutettua pienempiä osatavoitteita. Se on jotenkin aina niin hienoa kohdata täällä vaelluksella samanhenkisiä tyyppejä. Tossakin tuli semmonen kempeleläinen pariskunta vastaan ja oli kyllä tosi mukava vähän vaihtaa kuulumisia ja kertoa, että millaista heillä on luvassa, kun lähtee tonne, mistä me tultiin. Ja toisaalta he kertovat, että mitä kaikkea kivaa meillä on nähtävää tässä vielä, kun lähdetään menemään tonne kohti Valvattiin. Ja se on kyllä aina kiva vähän saanut se ihmiskontakteja saada kuitenkin täällä metän keskellä. Ja semmosia yhteisiä kiinnostuksen kohteet on niin jotenkin niin luontevaa ja mukavaa kohdata vähän muitakin ihmisiä. Vaikka ei näissä omiskaan reissukaveritkaan valitettavaa ole. Uimatauon jälkeen lähdemme pitkän päivän viimeiselle etapille. Palkintona edessä siirti Valvatin autiotupa, jonka pihapiirissä olisi kuuleman mukaan myös sauna. Tämä kuulosti aikamoiselta luksukselta luonnon keskellä. Yhdessä tekemällä polttopuiden pilkkominen, vesien kantaminen ja saunan lämmitys sujuu varsin ripeästi. Illasta jääkin siis hyvin aikaa nautiskella korttipeleistä, reissueväistä ja saunan lämmöstä. Usein fyysisesti aktiivisen päivän jälkeen tuottaa suurta nautintoa vain olla ja viettää aikaa leirissä. Vaikka joskus onkin kiva vähän haastaa itseään, niin vaelluksen ei tosiaan tarvitse aina olla vain pelkkää kärsimystä. Tuvassa nukutti todella hyvin ja nukkumapaikkoja olisi ollut vielä paljon isommallekin porukalle. Valvatin autiotupa on vanha metsänvartijan tila, joka on perustettu jo vuonna 1863. Paikka huokui historiaa ja saa ajattelemaan kuinka niin erilaista, mutta toisaalta osittain taas niin samanlaista elämää ennen on eletty. Vaimo Reeta Johanna sekä 6 lasta. Ja 330 litraa viljaa. Karvanen oli asiakirjojen mukaan hiukan kirjoitusta ja luki myös siellä. Vanhojen lapsuuden ja nuoruuden ystävien kanssa on mukava huomata, kuinka se yhteys ja vanhat jutut löytyvät aina niin nopeasti, vaikka aikuisuuden kiireiden keskellä ei aina kerkeäsikään näkemään yhtä usein. Näissä ihmissuhteissa on helppo heittäytyä ja pitää hauskaa,
tai toisaalta tarvittaessa avata omia huolia ja murheita. Ystävät ovatkin todellinen rikkaus, jota ei tosiaan pidä pitää itsestäänselvyytenä. On se kyllä. Eikö se? Sä oot tommoset sahalaidet. Askel tuntui koko nelikolla kevyeltä, joten päätimme kävellä jo tänään lähelle Koirasalmen lähtöpistettä. Metsäisten osuuksien jälkeen pääsimme taas ihailemaan Salamajärven kansallispuiston monipuolista suoluontoa. Varsinkin suuret ja avonaiset nevat tekivät vaikutuksen. Reitin varrella oli myös useita lintutorneja, joista lintuharrastajille on hyvät mahdollisuudet tarkkailla suolueelle tyypillistä linnustoa. Reissun loppuhuipennukseksi alkoi vielä pieni vesisade ja pitkospuilla kulkeessa tuli olla tarkkana, että ei vahingossa liukastunut. Tämän on 48 tunnin lähes 60 kilometrin rutistus alkoi loppumetreillä jo hieman painaa jaloissa. Reissu oli kuitenkin pienistä haasteista huolimatta todella onnistunut. Pääsimme tutulla kaveriporukalla taas keräämään kasan hauskoja yhteisiä kokemuksia, joita olisi sitten kiva myöhemmin muistella. Sateen laantuessa reissun kruunasi upea auringonlasku, jota saimme ihailla Koirajärven rannalla. Se on sua silmässä.